Hyvät toverit ja festivaalivieraat. Ihmiskunta elää ratkaisevan tärkeiden valintojen aikaa. Ympäristötuhot ja ilmastonmuutos uhkaavat koko maailman tulevaisuutta. Sodat jatkuvat ja jopa ydinsodan vaara kasvaa. Suomessa ja maailmassa on köyhyyttä, työttömyyttä ja eriarvoisuutta. Siellä, missä on hyvinvointia ja rikkautta, sitä ei jaeta tasa-arvoisesti. Kuilu köyhien ja rikkaiden välillä kasvaa. Sodat, ympäristökatastrofit, työttömyys ja köyhyys ajavat miljoonia ihmisiä pakolaisiksi. Euroopassa liian suuri osa päättäjistä ja kansalaisista sulkee yhä silmänsä Israelin joukkojen suorittamasta kansanmurhasta Gaasassa ja Länsirannalla. Välitön tulitauko saadaan aikaan vain tuntuvilla sanktioilla Israelille, jotka astuvat voimaan heti. Ei vasta vuoden päästä. Joidenkin eurooppalaisten johtajien tuomitsevista sanoista huolimatta väkivallan pysäyttämiseksi on tehty vain vähän. Itse asiassa jotkut Euroopan unionin jäsenvaltiot tukevat edelleen Israelia sekä taloudellisesti että sotilaallisesti. Euroopan unioni on ollut toiseksi suurin aseinen toimittaja Israelille. Israelia vastaan on asetettava välittömästi täydellinen asevientikielto, ja aseiden siirto Yhdysvalloista Euroopan kautta Israeliin on lopetettava. Nykyisessä mediaympäristössä ei ole helppo saada läpi viestejä, jotka haastavat vallalla olevan kapitalistisen yhteiskuntajärjestelmän. Merkittävä osa kamppailuista paremman maailman puolesta käydään kuitenkin yhteiskunnallisen tiedonvälityksen tasolla. Myös mediatoimintaan voidaan liittää marksilainen ajatus. Mitä et omista, sitä et voi hallita. Tiedotusvälineet omistavat miljardöörit. Eivät anna sellaisten äänien löytää yleisöä, jotka muodostavat suora aineellisen uhan heidän eduilleen. Samalla tavalla kuin työelämässä on tullut rutiiniksi pakkolait, varsinkin tilanteissa, jossa ammattiliittojen toiminta käy taistelevammaksi. Sensuurivasara isketään keneen tahansa, joiden ajatukset löytävät tarpeeksi vastakaikua uhatakseen hallitsevaa luokkaa. Suurin osa isoista kaupallisista mediataloista on globaalisti linkissä yksityisesti omistettuihin yrityskonserneihin. Siksi uutiset, jotka vaarantavat eniten suuryritysten omistajien taloudellisia intressejä, kohtaavat eniten vinoumaa ja sensuuria. Oma mediamme toimii tiedottamisen lisäksi myös kollektiivisena organisoijana. Säännöllisesti ilmestyvän sanomalehden tuottaminen saa toverit tutkimaan huolellisesti ajankohtaisia tapahtumia, lisäämään tietämystään ja käsitystään politiikasta ja soveltamaan marksilaista teoriaa liikkeen käytännön tarpeisiin. Se auttaa myös esittämään niitä lyhyen aikavälin vaatimuksia, jotka yhdistävät työläisten ja sorrettujen välittömät vaatimukset taisteluun sosialismin puolesta. Sen sijaan, että jättäisimme itsemme perinteistä ja sosiaalista mediaa valvovien miljardööriomistajien armoille, rakennamme yhtenäistä ja itsenäistä työläislehteä, joka perustuu marksilaisiin ajatuksiin. Näillä sanoin toivotan teidät tervetulleeksi perinteisille tiedonantajafestivaaleille. Toivon, että näiden kahden päivän aikana kuullut alustukset ja käydyt keskustelut antavat teille uusia ideoita, syventävät tietojanne ja kaikkein tärkeintä antavat teille voimaa jatkaa taistelua paremman maailman puolesta. Tervetuloa! Ja pyydänkin seuraavaksi lavalle antamaan SKP:n Uudenmaan piirin tervehdyksen. Tervetuloa sairaanhoitaja Tiina Heino. Heippa kaikille. Hyvät ystävät ja toverit. SKP:n Uudenmaan piirijärjestön puolesta lämpimästi tervetuloa kaikille tiedonantajafestivaaleille. Toista kertaa me ollaan täällä Myyränkolossa Vantaalla. Ja tämä on hieno mahdollisuus myös meille uusmaalaisille ja kaikille.
tänne tulleille. On mahtavaa olla jälleen yhdessä rakentamassa solidaarisuutta ja vaihtoehtoja tämän ajan polttaviin kysymyksiin, joita maailman tilanne meiltä vaatii. Kaikkien epäoikeudenmukaisuuksien keskellä on jaksettava uskoa parempaan tulevaisuuteen ja toimia sen eteen. Muun muassa näillä yhteisillä tulevilla keskusteluilla, jotka ovat avainasemassa. Festivaalin ohjelman moninaisuus tänä viikonloppuna osoittaa, kuinka laajasti meidän on käsiteltävä aikamme kriisejä ja niiden kapitalistisia juurisyitä. Työväenluokka Suomessa ja Euroopassa sekä kansat esimerkiksi Kuubassa, Palestiinassa ja Länsi-Saharassa tarvitsevat kaikki solidaarisuutta ja joukkoliikkeen. On ilo nähdä, että festivaalilla nostetaan esiin näitä tärkeitä teemoja, kuten AY-toiminta, joukkoliikenne, nuoret, vapautuksen teologia, metsien suojelu ja työväenliikkeen historia. Jokainen näistä aiheista muistuttaa meitä siitä, että muutoksen on oltava kokonaisvaltaista ja juurtuvaa niin kansainvälisesti kuin paikallisesti. Tiedonantajafestivaali on myös kulttuurin ja politiikan kohtaamispaikka. Näiden voimin voimme yhdessä rakentaa oikeudenmukaista ja tasa-arvoista tulevaisuutta. Olemme iloisia, että festivaalilla on myös kansainvälisiä vieraita, joiden läsnäolo tuo arvokasta perspektiiviä ja muistutuksen siitä, että kamppailumme ovat yhteisiä. Ja haluan toivottaa kaikille antoisaa ja inspiroivaa festivaaliviikonloppua. Kiitos. Kiitos. Ja vielä yksi avauspuhe tulossa. Toimittaja J.P. Väisänen, tervetuloa. Kiitos Petra. Mä tarvin aina avustajia sitten paikalle. Tarttukaa banderollista, nouskaa lavalle. Älkää kaatuko, mutta nouskaa silti. Tietosti menee minä perässä. Nouskaa sille iso sinne just, näkyy kunnolla. Hyvä. Joo. EU-vulkaano, elite, eliitti, middle class, keskiluokka, others, muut. Siitä ei puutu muuta kuin liituraitasijat. Niin nyt puhutaan kapitalismista. Ja mä juttelin viime viikolla mun journalistikollegojen kanssa siitä, kun mä oon tekemässä nyt kapitalistista ohjelmaa. Radio-ohjelmaa ja tekstejä, kirjoituksia, vaikka sun mitä. Niin mä kysyin, että mistä mä saan siihen hyviä tyyppejä puhumaan kapitalismista, sanomaan suorat sanat. Ja sitten katsomaan niin kuin tälleen, että idiootti. Että niin kuin sun porukka tietää parhaiten kapitalismikritiikin, eli tiedonantajafestivaali. Siksi mä oon täällä lavalla, koska mä haluan pyytää teiltä apua. Mä tarten nyt suoria sanoja kapitalismista niihin mun ohjelmiin. Radio-ohjelmiin ja lehtikirjoituksiin. Mä pyydän apua, ja se apu tapahtuu kahdella tavalla. Tänään mä oon 4 asti tuo kahvilassa. Kyllä mä tämän eka keskustelun kuuntelen loppuun. Sitten mä menen tuonne ylös, mä laitan mikit päälle, ja mä toivon, että tuutte, ja voi ihan anonyymisti käydä sanomassa suorat sanat siitä kapitalismista. Otetaan sellaisia pätkiä sille. Niin kun noissa radiokanavissa on shoutboxi, tehdään semmoinen marksilainen shoutboxi. Ja sitten toinen pyyntö, jos sua saa haastatella, niin sitten juteltaisiin vähän pitempään siitä kapitalismista. Ja mä luulen, että mun kollegat oli ihan oikeassa, että täältä saattaisi ehkä löytyä vähän sanottavaa. En tiedä, miten olisi. Mä pyydän ja vetoan teihin, tulkaa sanomaan mulle, että sua saa haastatella. Tehdään näkyväksi se kapitalismi, ja Kari Lindström, joka on tehnyt tämän banderollin, ja täällä nämä 3 muutakin banderollia, niin on suuri inspiraatio. Mä sanoisin, että kuvataiteilija, graafikko, banderollimestari Kari Lindström on luokkansa ääni, ja sen luokan nimi on työväenluokka.
Ja Karin teokset tulee myös näihin dokumentteihin mukaan. Ja ehkä me voitaisiin jutella vähän niistä teoksista. Päästään vauhtiin sanomaan se, että porvarit on sikoja. Ja mun suosikki Kari Panderolleista, mä en löytänyt sitten tähän, niin on se valtava sian kuva, jossa se sanoo, että sorkat pois työttömyysturvasta. No niin, nyt teidät on agitoitu. Toimikaa, toverit. Kiitos. Kiitos.